Viikingit. Viikinkisoturit pitivät yli 200 vuotta, 800-1050 Eurooppaa kauhun vallassa sulavine pitkälaivoineen. He lähtivät Skandinaviasta etsimään hopeaa, orjia ja maata. Jotkut viikingit ryöstelivät Britanniaa ja Ranskaa, toiset hyökkäsivät Venäjälle ja sen jokia kulkien kauas Aasiaan. Viikingit uskaltautuivat jopa Atlantin myrskyihin, löysivät Islannin ja Grönlannin ja pääsivät Amerikkaan asti. Viikinkiretket. Muistokivi. Jälengin kivi on valtava, kolmisivuinen, lähes 2,5 metriä korkea järkäle. Ensimmäiselle sivulle on kaiverrettu riimukirjoitusta koristereunuksen sisään. Siinä ylistetään Harald Sinihampaan vanhempia ja kristinuskon tuloa Tanskaan. Toista sivua hallitsee jättiläiskäärme, joka taistelee suurena petona tunnettua hirviötä vastaan. Luultavasti se symboloi vanhoja jumalia ja heidän taisteluaan pahaa vastaan. Kolmatta sivua peittää valtava maalaus Kristuksesta ristillä. Nauhat ja kasvikuviot kiertävät hänen vartaloaan. Kohtaus esittää kristinuskon voittoa. Anglosaksien Englanti. Roomalaiset olivat lähteneet Englannista 450 jälkeen Kristuksen. Tilalle alkoi tulla pohjoiseurooppalaisia. He kuuluivat neljään pääheimoon, angleihin, juutteihin, friiseihin ja sakseihin, ja heitä kutsuttiin anglosakseiksi. Hautalöydöt Sutton Hoolssa sekä Bedan ja muiden munkkien kirjoitukset kertovat heidän historiastaan. Vuosisatoja myöhemmin heidän kuninkaansa Alfred Suuri taisteli viikinkihyökkääjiä vastaan. Sitten he sinkosivat käsistään piinkovat keihäänsä, lennättivät ilmaan teroitetut nuolensa, jouset lauloivat, isku jysähti kilpeet, huimaa oli taistelun tiimellys. Englannin käännytys. Bayeux'n seinävaate. Bayeux'n seinävaate kuvaa kohtauksia Normannien hyökkäyksestä Englantiin. Wilhelmin armeija lähti merelle viikinkityylisissä pitkissä laivoissa. Joissakin laivoissa oli hurjan näköinen keulakuva. Myös hevoset otettiin mukaan merimatkalle. Enempänä seinävaatteessa on kohtaus, jossa normannit valmistautuvat taisteluun herkuttelemalla kuumalla keitolla, taimuhennoksella ja pariloidulla lihalla. Myöhemmät kohtaukset esittävät kahden armeijan yhteenottoa lähellä Hastingsia Etelä-Englannissa. Kuningas Harald II:n johtamat englantilaiset sotilaat kokoontuivat kukkulalle kilpimuurin suojia. Normannit ampuivat heitä kohti nuolisateen ja ratsuväki kävi hyökkäykseen. Kumpikin puoli menetti useita sotilaita. Viimeiset taistelukohtaukset kuvaavat, miten normannit houkuttelivat englantilaiset kukkulalta ja kukistivat heidät avoimella taistelukentällä. Normannien ratsuväki surmasi kuningas Haraldin ja satoja muita englantilaisia sotilaita. Feodaaliajan Eurooppa. Vuosina 800-1300 lähes koko Länsi-Euroopassa vallitsi feodaalijärjestelmä. Kaikki maa kuului kuninkaalle. Hän jakoi sen edelleen läänityksiksi eli kartanoiksi. Kartanon isäntä oli samalla kuninkaan vasalli. Hän vannoi uskollisuutta kuninkaalle ja toimitti sotilaita puolustamaan maata. Maaorjat elivät kylissä ja viljelivät kartanon maita. He antoivat osan peltojensa sadosta kartanon isännälle. Tuomiopäivän kirja. Wrotham, maata 20 auran alaa, 76 kyläläisellä, joista 18 pienviljelijää,
on 14 auran alaa. Kirkko, 10 orjaa, 3 myllyä, 15 shillingillä. Niittyä, 9 ekkeriä, metsämaata, välistä tuottavaa, 500 sikaa, ennen vuotta 1066, kartanon kokonaisarvo 15 puntaa. Nyt hänen ylhäisyyttään arkkipiispaa verotetaan 24 punnasta. Kuitenkin se maksaa 35 puntaa. Ratsumiehet 11 puntaa. Paavit ja keisarit. Munkkeja ja luostareita. Monet varhaiset kristityt vetäytyivät yksinäisyyteen voidakseen kokonaan omistautua Jumalalle. 4. vuosisadalla jälkeen Kristuksen pyhä Antonius perusti luostarin, jonka munkit asuivat, tekivät työtä ja rukoilivat yhdessä. Tapa juurtui Eurooppaan. Myös lähetyssaarnaajat pyhä Kolumba ja pyhä Gallus perustivat luostareita. Moni munkki eli pyhän Benediktuksen säännön mukaan. Hän käski heidän tehdä työtä pellolla, jäljentää hengellisiä teoksia ja opettaa nuoria munkkeja. Munkkikunnat. Lindisfarnen evankeliumit. 4 evankelistaa, Matteuksen, Markuksen, Luukkaan ja Johanneksen, erottaa tunnusmerkistä, joka on kuvattu kunkin pään päälle. Matteus yhdistettiin siivekkääseen mieheen, joka symboloi Kristusta. Markuksen siivekäs ja pasunaa puhaltava leijona esitti Kristuksen ylösnousemusta. Luukas liitettiin siivekkääseen vasikkaan, joka merkitsi Kristuksen uhria. Johanneksen tunnuksena oli kirjaa kantava kotka. Se kuvasi Kristuksen taivaaseen astumista. Tang Kiina. Tang-dynastian kaudella 618-907 jälkeen Kristuksen Kiina oli maailman edistynein kulttuuri. Valtava mannervaltio ulottui laajimmillaan kauas Keski-Aasiaan. Kuuluisia hallitsijoita olivat keisarinna Wu ja Tai Chong, jonka valtakautta kutsutaan hyväksi hallitukseksi. Tieteet kukoistivat, kirjapaino, paperiraha ja ruuti keksittiin. Kausi oli myös taiteen kulta-aikaa, varsinkin runouden ja posliinin valmistuksen korkean tason ansiosta. Ulkomaailma. Kiinan runous. Kesäpäivä vuorilla. Li Pong kirjoittama runo. Ehdotan kevyesti valkeaa sulkaviuhkaa. Istun vihreässä metsässä, paita auki. Otan hatun päästä ja ripustan sen kivennokkaan. Mäntypuista puhaltaa tuuli paljaaseen päähän. Polynesialaiset. Noin 1000 vuotta ennen Kristusta uudisasukkaat uskaltautuivat kanooteillaan Melanesiasta Tyynelle valtamerelle. Vähitellen nämä urheat merenkulkijat levittäytyivät asumattomaan Polynesiaan. Tahitin ja Havaijin kalastus- ja viljelyyhteisöt olivat valtavien meritaipaleiden päässä toisistaan. Silti niillä oli yhteinen kieli ja yhteiset perinteet. Purjeet ylös.
Islamin maailma. Vuoden 750 tienoilla islamin valtakunta oli rikas ja laaja. Kauppa kukoisti Espanjasta Intiaan. Esimerkiksi Espanjan Cordobassa ja nyky-Irakin Bagdadissa, 1001 yön kaupungissa, oli kivetyt ja valaistut kadut sekä kuhisevat torit. Ne olivat tieteen ja taiteen keskuksia, jotka houkuttelivat etevimpiä lääkäreitä, tähtitieteilijöitä ja filosofeja. Muut uskonnot. Bysantin valtakunta. Länsi-Rooman valtakunnan romahdettua 476 jälkeen Kristuksen Konstantinopolista, nyky-Istanbulista, tuli Itä-Rooman eli Bysantin pääkaupunki. Se oli maailman suurimpia ja rikkaimpia kaupunkeja, vaikka sinne hyökättiin ja vaikka esimerkiksi ikoniriita repi sitä hajalle. Konstantinopoli säilytti asemansa ortodoksisen kirkon pääpaikkana vuoteen 1453. Justinianuksen valtakunta. Kristitty Etiopia. Yli 1000 vuoden ajan Aksum, nykyinen Etiopia, oli Afrikan ainoa kristitty maa. Kristinusko levisi sinne Egyptistä. Ensimmäinen kristitty keisari nousi valtaistuimelle noin 325. Hän hallitsi vilkasta kauppamahtia, jolla oli useita satamia ja jonka laivat kyntivät Punaista merta. Kun islam rynnisti 600-luvulta lähtien, Aksum taantui. Uusi Etiopian kuningaskunta perustettiin 1000-luvulla. Etiopialainen lyyra. Islamin voittokulku. Profeetta Muhammed perusti islamin, muslimien uskonnon, Arabiassa noin 622 jälkeen Kristuksen. Uudesta uskosta innostuneet arabit aloittivat loistavat valloituksensa. Vuosina 633-643 he kukistivat Persian, Syyrian ja Egyptin. Vuonna 732 arabimahti ulottui Espanjasta Intiaan. Samana vuonna arabien voittokulku pysäytettiin Ranskassa Poitien taistelussa. Islamin levitys. Kalifit. Islamilainen keksintö. Tämä peltojen keinokasteluun tarkoitettu laite toimii hammaspyörien ja vesirattaiden avulla. Joen vesi virtaa altaaseen. Vesi virtaa altaan reiästä vesirattaan siipiin, mikä saa rattaan pyörimään. Pyörivän liikkeen voima johdetaan eteenpäin hammaspyörien avulla. Härkä kiertää ympyrää polkumyllyssä ja lisää laitteen vauhtia. Voimaa siirretään edelleen toisilla hammaspyörillä. Vesiastiat koukkaavat vettä altaasta ja kaatavat sen ylempänä olevaan altaaseen. Vesi virtaa pellolle, joka sijaitsee joen pinnan yläpuolella.
Tolteekit. Toltekeiksi kutsuttu soturikansa hallitsi valtakuntaansa Meksikossa noin vuosina 900-1200. He tekivät Tuulasta pääkaupunkinsa ja valloittivat Maijoilta Chichen Itzan. Toltekkien ylijumala oli Quetzalcoatl. Vaikuttavia Chacmol-veistoksia käytettiin menoissa, joissa uhrattiin ihmisiä. Taisteluissa toltekkisoturien lippuja koristivat jaguaarit, kojootit ja kotkat. He ampuivat puusta uurretuilla heittimillä partaveitsen teräviä obsidiaani, eli laavalasinuolia. Pallopelirituaalit. Chimu-kulttuuri. Noin vuonna 1000 jälkeen Kristuksen maata viljelevä Chimu-kansa oli rakentanut mahtavan valtakunnan Pohjois-Peruun. Heitä edeltäneen Moche-kulttuurin tavoin myös Chimut kastelivat laaksopeltojaan laajalla kanavaverkolla. Heidän pääkaupunkinsa, melkein 6 neliökilometrin laajuinen Chan Chan, oli aikansa suurin asutuskeskus Etelä-Amerikassa. Chimut olivat erinomaisia metallinkäsittelijöitä, kutojia ja savenvalajia. He muumioivat vainajansa värikkäisiin nyytteihin. Valtakunta oli suurimmillaan 1400-luvun puolivälissä. Mahtavat inkat valloittivat sen noin vuonna 1466. Chimujen maa. Muumionyytti. Tämä muumionyytti löytyy syvästä haudasta Perun pohjoisrannikon erämaasta. Muumioitunut ruumis on kääritty monin kerroin värikkäisiin kudonnaisiin. Ylimmäisenä nyytissä on tekopää. Selkäpuolelle on kiinnitetty aituja hiuksia. Kangaskerrosten sisällä on kuolleen Chimu-miehen ruumis. Hän on istuvassa asennossa pääpolvien välissä. Ruumis on sidottu paikalleen paksulla köydellä. Pääsiäissaari. Pääsiäissaaren polynesialaiset alkoivat veistää ja pystyttää jättiläismäisiä kiviveistoksia noin 1000 vuotta sitten. He kehittivät myös omaa hieroglyffikirjoitusta. Sitä ei ole pystytty tulkitsemaan sen paremmin kuin eräitä muitakaan piirteitä heidän eristäytyneestä ja salaperäisestä yhteisöstään. Saarella oli korkeintaan noin 7000 asukasta. Vuoden 1600 jälkeen kulttuuri tuhoutui rajusti ja väkivaltaisesti. Nousu ja tuho. Salaperäiset patsaat. Pääsiäissaaren jättiläispatsaista tiedetään tuskin mitään. Suuripäiset veistoshahmot tehtiin lähes 1000 vuotta sitten. Saaren asukkaat veistivät ne kivettyneestä tuhkasta tulivuoren kraatterissa. Sen jälkeen ne on raahattu kraatterista ja asetettu paikoilleen tuijottamaan merelle. Kukaan ei tiedä tarkasti, miten se tehtiin. Saaren asukkaista harva jäi eloon, joten koskaan ei ehkä saada tietää, miksi heidän esi-isänsä veistivät ja pystyttivät nämä salaperäiset patsaat. Maijat. 6 vuosisadan ajan, 300-900 jälkeen Kristuksen, maijakulttuuri kukoisti Guatemalan ja Meksikon alangoilla. Maijat asuivat kaupunkivaltioissa, joita olivat esimerkiksi Tikal, Palenque ja Copan. Hallitsijat rakensivat pyramiditemppeleitä, palatseja, toreja ja pallokenttiä. Tiede, taide ja kauppa kukoistivat. Kirjurit kehittivät glyfeihin perustuvan kuvakirjoituksen. Myös maija tähtitieteilijät ja matemaatikot olivat erinomaisen eteviä. Maijojen glyfit.
Äkki tuho. Pyramiditemppeli. Syvällä pyramidin sisuksissa on salainen kivikammio, Maija-kuningas Pakallin hauta. Maija-papit hautasivat hänet sinne ja panivat ruumiin peitoksi valtavan kivipaaden. Vain papeille oli sallittua kiivetä jyrkkiä portaita pyramidin huipulla olevaan temppeliin. Sulkapäähineisiin sonnustautuneet papit toimittivat salaisia menoja. He uhrasivat esimerkiksi jaguaareja auringon, kuun ja tuulen jumalille. Joskus he uhrasivat ihmisiä.